seminaariohjelmaa. Tässä on Minna Tunkari-Eskelinen, joka myöhemmin vetää sitä paneelia, ja Hanna-Riikka Kantelinen on tuolla takana ja hän pitää sitä osallistujalistaa. Muistakaa laittaa kaikki nimet ja tiedot sinne, ja sitten hän ottaa kuvia välillä teistä ja työskentelystämme ja vastaa näistä käytännöllisistä jutuista. Tervetuloa meidän seminaariin. Tänään puhutaan korkeakoulujen vuorovaikutusvalmiudesta. Ehkä ensimmäinen tuommoinen kysymys, joka nousee, on, että miksi tässä JAMKin liiketoimintayksikössä me työstetään tällaista aihetta. Ja syy on hanke, mihin osallistutaan. Niin tämä Engagement Readiness Monitor on kansainvälinen hanke, jossa JAMK toimii osatoteuttajana. Ja siellä on vielä partnereita 4 muusta Euroopan maasta, joiden kanssa ollaan pyritty vastaamaan tärkeisiin kysymyksiin, jotka liittyy tähän korkeakoulujen vuorovaikutusvalmiuteen. Esimerkiksi, miten olisi mahdollista edistää korkeakoulujen vuorovaikutusta elinkeinon ja yhteiskunnan kanssa, ja mitkä asiat vaikuttavat korkeakoulun aktiivisuuteen ja voivat edistää sitä, ja kuinka valmiita korkeakoulut ovat vuorovaikutukseen ja yhteistyöhön. Tämä seminaari tänään on meidän tulosten lanseeraustapahtuma täällä kansallisesti Suomessa, ja sen takia suomeksi pidetään sitä seminaaria ja pohditaan, että kuinka valmiita Suomen korkeakoulut on tähän vuorovaikutusvalmiuteen. Siis miksi vuorovaikutusvalmius? Vuorovaikutus nykyään kuuluu niin vahvasti tähän korkeakoulujen toimintaan. Se liittyy tähän 3. tehtävään, joka tietysti yhdistää niitä muitakin 2 tehtävää. Mutta ei ole tarpeeksi ymmärrystä siitä, että mitkä ovat tekijät, jotka muodostavat tai mahdollistavat sitä vuorovaikutusta. Tiedetään hyvin, että vuorovaikutuksen mittausta tapahtuu korkeakouluissa, mutta siitä käytetään tuommoisia kvantitatiivisia metodeja pääosin. Ja on paljon mekanismeja ja paljon tekijöitä, jotka jää huomioimatta. Ja siihen pyrittiin vaikuttamaan tässä hankkeessa, että rakennettiin tällaista arviointia, jonka avulla voidaan havaita ainakin osa näistä huomioimatta jääneitä tekijöitä. Ja uskotaan myös, että pelkästään ymmärtämällä paremmin tätä vuorovaikutusvalmiuskonseptia jokainen pystyy parantamaan sitä omaa valmiutta. Mitä projektissa tehtiin tai vielä tehdään tässä kuussa? Niin ekassa vaiheessa me tehtiin raportti siitä, mikä on korkeakoulujen yhteistyö, miten se toteutuu niin kuin elinkeinon kanssa ja minkälaisia valmiuksia on nykyään korkeakouluilla tähän vuorovaikutukseen. Sitten toisessa vaiheessa kehitettiin tällaista viitekehystä itsearvioinnista, että mitä me voidaan, mitä me halutaan siinä kysyä, mutta se oli pelkästään viitekehys. Sitten 3. vaiheessa, mistä JAMK vastasi, tästä viitekehyksestä kehitettiin digitaalinen itsearviointityökalu, kerättiin aineistoa ja digitalisoitiin sitä ja tehtiin tällaisia työkaluja, jotka parantaisi vuorovaikutusvalmiutta. Ja sitten yhdistettiin nämä 2 itsearviointia ja työkalupakkia tiekartan muodossa. Tiekartana ovat nämä suositukset, mitä annetaan itsearvioinnista, jotka johtavat näihin työkaluihin. Tässä vielä meidän raporttivaiheessa havaittiin 6 ulottuvuutta, jotka ovat keskeisiä tähän vuorovaikutusvalmiuteen, mitä pitää mitatakin tai arvioida meidän mittaristossa. Kuten huomaatte, osa niistä koskee akateemista henkilökuntaa ja osa niistä koskee ammatillista henkilökuntaa, sitten osa niistä koskee pelkästään organisaatiota kokonaisuudessaan. Sitten pitää ottaa huomioon myös määritelmät, mitä ollaan käytetty. Nämä on tosi hankalia valitettavasti kääntää suomeksi, mutta external engagement niin tarkoittaa korkeakoulujen yhteistyötä tai kumppanuutta yritysten, hallituksen tai yhteiskunnan kanssa.
Ja sitä engagement-sanaa voidaan kääntää suomeksi myös tarkoittamalla sitoutumista, mutta tässä tapauksessa se olisi liian kapea näkökulma. Ja vuorovaikutusvalmius tai engagement readiness määritellään korkeakoulujen valmiudeksi tai preparedness englanniksi tai haluksi willingness osallistua ulkoiseen toimintaan. Itsearviointityökalu, niin se on käytännössä automatisoitu verkkokysely. Se mahdollistaa korkeakoulun vuorovaikutusvalmiuden arvioinnin institutionaalisella tasolla. Ja sitä toteutetaan ryhmätoimintana, että ei ole tuommoisia yksittäisiä työntekijöitä, jotka suorittaa sen kyselyn, vaan otetaan keskustelu tai työpaja ja ryhmässä keskustellaan jokaisesta kysymyksestä. Ja siihen ryhmään kannattaa osallistaa sekä johtoa että ammatillista henkilökuntaa, mutta tasapainottamiseksi myös akateemista henkilökuntaa. Työkalusuosituksia saadaan jo kyselyn aikana ja niitä pystyy tallentamaan sitten myöhempään käyttöön tai avata heti ja ruveta käyttämään. Ja nämä suositukset mahdollistavat yksilöllisen tiekartan muodostamisen. Kyselyä voi suorittaa kerran tai tehdä säännöllisesti ja seurata niitä muutoksia, mitä korkeakoulussa tapahtuu. Itsearvioinnin lopuksi saadaan tuommoinen yhteenvetoraportti, jossa on arvio vuorovaikutusvalmiudesta ja tallennetut suositukset. Ja tässä on myös sopiva hetki mainita, että vaikka puhutaan mittaristosta, sieltä saa jotain numeroita, mutta ne eivät kerro koko totuutta, vaan siihen pitää suhtautua niin kuin arviointina ja kvalitatiivisena työkaluna. Ja se taika, mitä tapahtuu tästä itsearviointityökalusta, ei ole numeroissa, vaan nimenomaan keskustelussa ja näissä työkaluissa, mitä sitten suosituksena saadaan. Mutta tässä mulla oli videokin siitä, mutta ehkä ei ehditä nyt käydä sitä läpi. Se on Engagement Readiness Monitor verkkosivuilla, niin pystytte katsomaan sitä. Sitten työkalupakista ja tiekartasta muutama sana. Työkalupakki on julkaistu myös Engagement Readiness Monitor verkkosivuilla ja siinä on ulottuvuudet värikoodattuja ja jokainen ulottuvuus sisältää, niin siihen kuuluvat työkalut. Tässä niin kuin huomaatte, nämä ulottuvuudet eivät ole numeroituja enää, koska ei ole tiettyä järjestystä, jonka mukaan niitä pitää käsitellä, tai ei ole myöskään tärkeysjärjestys. Et ne toki ovat sidoksissa keskenään, mutta ei ole tämmöistä, tämä on ykkösprioriteetti tai se on ykköstehtävä, niin siinä mielessä ei ole enää numeroita, niin me ollaan avustettu sitä niin kuin väreillä. Ja sitten nämä työkalut ovat avoinna kaikille, myös näille, jotka eivät ole suorittaneet itsearviointia aiemmin, mutta toki suositellaan, että ensin käydään läpi sitä itsearviointia, koska silloin saadaan vain ne relevantimmat työkalut itselle. Työkaluja on erityyppisiä ja niitä on noin 150 kappaletta, että aika suuri määrä kuitenkin. Ja ne on kyllä eri tasoisiakin, että on tosi nopeita nostoja, mitä voi ottaa vaikka kahvin kanssa aamulla ja pohtia sitten pitkin päivä sitä asiaa. Tai sitten on webinaareja, niin kuin talenteita, jotka kestää noin tunnin, tai sitten on tutkimuspapereita ja niin edelleen. Tuloksen tai niin kuin raportin perusteella korkeakoulun johto voi tehdä niitä päätöksiä, että otetaanko jotain korjausliikkeitä, kehittämistoimia, miten parannetaan sitä vuorovaikutusvalmiutta ja myös voi jakaa niitä työkaluja eri henkilöille organisaatiossa käsiteltäväksi ihan konkreettisesti, että tämä on sitten sinun tehtävä ja niin kuin käy sitä läpi ja pohdi, että mitä me voidaan tehdä tästä asiasta ja näin voi olla niin kuin yksilöitä tai sitten työryhmiä, jotka ottaa niitä työkaluja käyttöön. Ja tiekartan avulla korkeakoulun vuorovaikutusvalmius nousee ja korkeakoulu muuttuu yrityshenkisemmäksi ja vaikuttavammaksi. Näin me uskotaan. Ja tässä oli toinenkin video. Samalla tavalla pääsette katsomaan sitä verkkosivuilla. Se on lähinnä niin kuin tuommoinen ohjevideo.